Miten niin, on mukaan syönyt liikaa pullaa. Irma käski tulla tänne House of Kamesiin. Tämähän on vaan täynnä jotakin tietokoneita ja nuoria. Niitä minä ei jaksa. Nyt se Irma kuseetti minuun. Tämähän on urheiluhalli. Ja tämä on täynnä näitä laajattomien lasikoppeja. Tuo on se kikkarapää, ketä minun lastenlapset kattoo. Tämä on sitä oikeaa urheilua. Tuonne minä en kyllä mene. Kyllä minä voin kokeilla, mutta kavereille en kerro, enkä varmasti Irmalle sano yhtään mitään. Tässä on reikiä. Minä kyllä pyydän alennusta. Olihan se ihan hauskaa, mutta ei se hevosurheilua voita.